Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Ammattiopisto Lappia virtuaaliselle koulutusalasafaarille. Minun nimi on Elinor Tjöpman ja toimin Ammattiopisto Lappiassa kouluttajana Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla -hankkeessa. Olemme järjestäneet näitä koulutusalasafareita viime keväästä alkaen kolmen Lappian hankkeen yhteistyönä. Silta-hankkeen lisäksi näitä safareita koordinoivat JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke, sekä ÄRM, Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Näillä koulutusalasafareilla on mahdollista saada ajankohtaista tietoa Lappian eri aloista ja opiskelusta aloilla sekä työllistymismahdollisuuksista. Meillä on tänään esittelyssä kaksi alaa. Meillä on TUVA-koulutus sekä logistiikka-ala. Teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä joko laittamalla viestiä tuonne viestikenttään tai sitten kysymällä tämän tilaisuuden jälkeen esittelijöiltä kysymyksiä. Molemmat alaesittelyt kestää noin 20 minuuttia ja sen jälkeen on aikaa yleisön kysymyksille. Ensimmäisenä kuulemme TUVA-koulutuksesta ja TUVA meille esittelee opettaja ja osaamisala vastaava Susanna Mali. Ole hyvä, Susanna. Kiitoksia. Otan kameran tältä vielä päälle. Kuuluuhan ääni? Kuuluu hyvin. Hyvä. Heippa kaikille. Minun nimi on Susanna Malin ja toimin TUVAssa opettajana osaamisalan vastaavana. Ja mä laitan vielä täältä diaesityksen näkyviin. Näkyyhän kaikille. Nyt näkyy. Hyvä. Joo, eli meillä Lappiassa on ollut valmentavana koulutuksena valmakoulutusta. Ja nytten tänä syksynä meillä yhdistyi noita valmentavia koulutuksia Suomessa ja rakennettiin yksi tämmöinen TUVA-koulutus. Eli meillä nyt sitten, jos olette kuullut valmakoulutuksesta, niin se on nykyään sitten TUVA-koulutusta. Ja nyt syksyllä ollaan aloitettu sitten tämä uusi koulutus, ja täällä on vähän muutoksia siihen valmakoulutukseen sitten sisältöjen puitteissa. Osin on se vanha koulutus pohjana, mutta sitten on myös siitä semmoisia uusia tullut, mitkä on vanhojen kymppiluokan ja luvakoulutuksen myötä tullut sitten tähän. No ensinnäkin, mikä se TUVAn idea on, niin se on valmentava koulutus, se kannattaa muistaa. Ja siinä pohja-ajatuksena on se, että jos nuori tai aikuinenkin tarvitsee valmiuksia ja tukea siirtyä tai suorittaa, kumpaan vaan siirtymiseen tai suorittamiseen, joko lukiokoulutukseen tai ammatilliseen koulutukseen. Eli on niin kuin sinne opintojen suorittamiseen avun tarvetta tai siirtymiseen. Ja meillä on kolmella niin kuin pääpaikkakunnalla on lähiopetuksena tämä TUVA-koulutusta, eli Kemissä, Torniossa ja Muoniossa. Ja kenelle tämä TUVA-koulutus on suunnattu, niin siellä on nyt yksi semmoinen ehkä pääsääntö, että ei ole vielä toisen asteen tutkintoa tehtynä, eli ei ole perusopetuksen jälkeistä tutkintoa. Ja sitten ne voi olla niitä oppivelvollisuusikäisiä tai aikuisia, se kohderyhmä. Ja tietenkin aikuisten kohdalla pitää aina miettiä tuo, että onko sitä tutkintoa tehtynä vai ei. Ja siellä itsessä on semmoinen joustovara, että jos se tutkinto on vanhentunut ja siellä on semmoinen selkeä tarve siihen tukeen, joko niihin opintoihin siirtymiseen tai sen tutkinnon suorittamiseen, niin silloin voidaan niin kuin ottaa erityistä syystä myös semmoinen, kellä on se tutkinto tehtynä. Jos esimerkiksi on vanhentunut tai elämäntilanne on niin paljon muuttunut, että on tarve sitten päivittää valmiuksia tai muuta. Mutta pääsääntöisesti meillä kyllä on ollut aika pitkälti nuoria, mutta on myös ollut aikuisia ja maahanmuuttajia. Eli tarvetta vahvistaa opiskeluvalmiuksia. Sitten tarvii tukea vaikka siihen opintoihin siirtymiseksi. Ei tiedä, mihin opintoihin lähtisi. Tuo on aika meille yleistä, etenkin nuorten kohdalla, että ei tiedä, mitkä opinnot voisi olla ne oma vaihtoehto.
Ja sitten meillä itse tuleekin paljon aloilta keskeyttäneitä tai sitten lukiokoulutuksen keskeyttäneitä, ketkä sitten oli, että ei tämä ollutkaan se mun juttu, enkä tiedä yhtään mihin lähtisin, niin sitten tuvaan. Tai sitten on haasteita suoriutua opinnoista. No sitten yksi semmoinen, mikä siellä on määritelmä, niin on tämmöinen, että ei ole niin kuin aikaisempaa valmentavaa koulutusta suoritettuna. Eli nyt kun meillä on alkanut tämä TUVA, niin siellä ei saisi olla Valmaa takana tai kymppiluokkaa tai luvaa koulutusta. Eli siinä on semmoinen ajatus, että opiskelijat lähtisivät sitten sen valmentavan vuoden jälkeen eteenpäin ja me saataisiin sen vuoden aikana semmoinen tilanne aikaiseksi, että siellä sitten pystytään mennä myös eteenpäin. Ja tässä toki nyt sitten, kun TUVA-koulutus on, niin oppivelvolliset, me ollaan velvollisia ottaa vastaan. Eli jos oppivelvollisessa sattuu semmoinen tilanne, että se ei pääsekään sitten sen TUVA-vuoden jälkeen eteenpäin, niin se voidaan osoittaa takaisin meille koulutukseen. Toki sitten pitää huomioida siellä, kun suunnitellaan niitä opintoja, että mitä sitten voi tehdä, mitä ollaan jo tehty ja mitä voi vielä tehdä. No sitten tuo perusopetuksen päättötodistus tai vastaava. Eli nyt on tullut kyselyitä joiltakin peruskouluilta esimerkiksi, että voiko tulla, jos ei ole saanut vielä päättötodistusta, niin se tulisi olla tehtynä, eli ei ennen sitä. Ja sitten toisekseen on maahanmuuttajia, kellä ei ole välttämättä tehtynä perusopetusta, niin sitten, että voiko tulla vai ei, niin nyt siinä sitten huomioi vähän sitä kielitaitoakin. Eli voiko sen vuoden jälkeen saavuttaa semmoisen kielitaidon tason, että selviää ammatillisissa opinnoissa. Meillä Valmassa oli aikaisemmin määritelmänä, että A22 kielitaitotaso olisi se, millä tullaan Valmaan ja sen vuoden aikana saavutettaisiin se B1-taso, niin se on aika hyvä suuntaan antava kielitaidon taso osalta. Mutta sitten joo, jos ei ole peruskoulun päättötodistusta, niin jotkut alat ei sitten taas ota vastaan. Eli sitten taas suositellaan kuitenkin aikuisten perusopetusta, jos ei siellä ole käytynä. Mutta tuossa on semmoiset raamiehdot, että millä me voidaan TUVAan ottaa. No sitten tavoitteet koulutukselle. No siellä on isoimpana nuo, mikä on tummentanut tai keskeiset, niin antaa valmiuksia hakeutua siihen lukiokoulutukseen tai ammatilliseen tutkintokoulutukseen. Selkeyttää suunnitelmia niiden jatko-opintojen tai työelämään liittyvien tavoitteiden suhteen. Tai vahvistaa edellytyksiä suorittaa se lukiokoulutus ja ylioppilastutkinto tai sitten ammatillinen tutkinto. Eli jos siellä on vaikka oppimistaidoissa semmoisia, mitä tarvii vahvistaa, että selviää niistä opinnoista, niin niitä pyritään sitten vahvistamaan. Ja iso osa on jo tuota, että selkeytetään niitä suunnitelmia, että mikä se on ylipäätään se ala minne voisi lähteä opiskelemaan. No sitten, miten meillä on rakennettu? No ensinnäkin tuo HOKS-termihan on täällä meillä ammatillisessa koulutuksessa käytössä. Eli jokaiselle tehdään semmoinen yksilöllinen opintopolku, eli suunnitellaan nuo opinnot. Ja TUVAssa se on erityisen tärkeää, koska meillä on valinnaisia ne opintokokonaisuudet. No nyt meidän koulutuksen laajuus on 38 viikkoa, ja ne on niin kuin viikkoviikkoja. Meillä on totuttu Valmassakin, meillä oli terminä osaamispisteet, eli kun saavutettiin jotakin osaamista, niin sitten saatiin suorituksia. Mutta tämä itse asiassa sopiikin TUVAa ehkä paremmin tämä viikkomääritelmä, koska sitten se antaa jokaiselle sen yksilöllisen ajan suorittaa jotakin tiettyä opintokokonaisuutta. Erityisesti jos siellä on jotakin haasteita niiden opintojen suhteen tai elämäntilanne on sellainen, että siellä painitaan jonkinlaisten ongelmien kanssa tai näin, niin sitten se antaa pelivaraa myös sille hakijalle. No sitten, kun tuo on niin kuin enintään yksi vuosi, se on se tavoite, että se olisi maksimissaan vuosi, niin lyhyemmät jaksotkin on mahdollista. Meillä on joka vuosi opiskelijoita, ketkä siirtyy hyvin nopeastikin eteenpäin. On saattanut olla vaikka 3 viikkoa Valmassa ja sitten siirtyä eteenpäin. Ja luulen, että TUVAssa myös se
tulee olemaan trendi, että osa menee hyvinkin nopeaa eteenpäin, että se löytyy se ala nopeasti ja koulupaikka ja näin. No, koulutuksen voi aloittaa syksyllä. Meillä yleensä kyllä on aika pieni määrä ne, ketkä tulee syksyllä suoraan, eli he on hakenut vaikka yhteishaussa. Ja saattaa olla ihan 2-3 ryhmässä. Ja sitten jatkuvan haun kautta meille hakee sitten ne, ketkä onkin vaikka lähtenyt vaikka parturikampaajaksi opiskelemaan ja sitten hoksaa, että tämä ei ollutkaan mun juttu, niin sitten he hakee jatkuvan haun kautta meille. Eli se jatkuva haku on sitten läpi vuoden siellä auki ja voidaan ottaa niin kuin joustavasti sisään koulutukseen. Ja mitähän minun vielä tuosta sanoa? Niin, tuossa enintään 1, niin siinä on myös sitten semmoinen vielä pelivara, että jos on erityisen painava syy, niin me voidaan jatkaa koulutus yli vuodeksi. Eli jos siellä on elämäntilanteessa joku semmoinen erityinen haaste, niin painavasta syystä meillä on oikeus jatkaa sitä. Me ollaan Kemin päässä esimerkiksi tehty kerran yhdelle opiskelijalle, että hän oli 1,5 vuotta. Pääsääntö on kuitenkin se, että vuodessa eteenpäin viimeistään, jos ei ole aikaisemmin. No, sitten tässä on tuosta rakentumisesta. Eli nyt täällä on aika iso tarjotin, mistä niin kuin opiskelija voi valita ja voi katsoa, että mihin niin kuin on tarve sen koulutuksen aikana. Ja kaikille kuuluu tuommoinen 2 opinto- ja uraohjaus. Se on sitä, että suunnitellaan niitä opintoja ja mietitään, mille on tarve ja tehdään se hoksi ja näin poispäin. Mutta sen lisäksi sitten pitäisi ottaa 2 noista koulutuksen osasta opintoja. Ja nyt kun on viikkoina, niin 38 viikkoa oli se, jos se vuodeksi suunnitellaan ne opinnot. Ja jos joku tulee kesken lukuvuoden ja tavoite on siellä, meillä yleensä kesäkuun alussa on se viimeinen koulupäivä, niin sitten me katsotaan, kuinka monta viikkoa siellä keretään olla ja suunnitellaan sen mukaan. Ja täällä on perustaitojen vahvistamista, lukiokoulutuksen opintoja, ammatillisen koulutuksen opintoja, työelämätaitoja, arjen taitoja ja sitten on valinnaisia opintoja. Mulla on tuolla diaesityksessä vähän sitten lisää näistä. Mutta täällä on sillä lailla jaoteltu, että nuo keskellä olevat laatikot, nuo perustaitojen vahvistaminen, lukiokoulutuksen opinnot ja niihin valmentautuminen, ja ammatillisen koulutuksen opinnot ja niihin valmentautuminen, niin nuo on ne isoin, niin kuin, siellä on 1-30 viikkoon, niin ne suurin semmoinen valittava mahdollinen kokonaisuus, että niihin on vähän niin kuin painotettu. No, täällä mulla on vähän tämmöisenä listana, että minkälaisia erilaisia asioita me yleensä ollaan niin kuin valma-aikana tehty. Ja tuvassahan nämä myös niin kuin toteutuu, koska sisällöt ovat hyvin pitkälti samoja. Eli erilaisia opiskelutaitoja ja tekniikkaa. Aloille tutustumiset on tosi tärkeässä roolissa, koska moni ei tiedä, mikä ala voisi olla se oma juttu. No, ryhmässä toimimista. Siellä voi olla vaikka sosiaalisten tilanteiden pelkoa tai jotakin semmoista, että tarvii sitä, vaikka ihan sitä ryhmän tukea, ryhmässä toimimista. Liikkumista hyvinvoinnin vahvistajana siellä, arjen taitoja, työnhakutaitoja, hyvinvointitaitoja. Työkokeilut ja koulutuskokeilut on, työkokeilut itse asiassa on ollut nyt aika vähänä koronan takia. Ennen koronaa niin meillä kävi aika paljonkin opiskelijat työkokeiluissa. Ja vähän ajoitettiin niitä sitten sillä, että kesätyö haun sinne alle, että mahdollisesti saisi sitten jalan oveen väliin. Mutta sitten koulutuskokeilut on siinä, kun etsitään sitä omaa ammattialaa, niin ihan hyvä lähteä käymään koulutuskokeilujaksolla. Ne on kaikki ihan yksilöllisiä, eli voi olla päivästä vaikka kuukauteen. Että, ja aina tietenkin joudutaan sen alan mukaan sovitella, että miten sinne sopii ja näin poispäin. Mutta sitten opintoja lukiosta tai ammattikoulusta, passikoulutuksia, matikkaa, kieliä, IT-taitoja, S2 ja toimintaa luonnossa. Eli hyvin laajasta laitaa erilaisia juttuja. Ja tietenkin tuolla nyt on niitä semmoisia hyvinvointia, liikkumista näin, niin ne on ehkä
ihan hyvää vastapainoakin niille, että jos lasketaankin matikkaa ja on semmoisia vähän erilaisia, niin ne keventää kivasti sitä arkea siellä. Että valmentavan koulutuksen ideologia näkyy sitten noissa sisällöissä myös. No sitten työpajatoiminta osana koulutusta, niin nyt me ollaan tehty sitten, kun Tuva rakennettiin, niin me ollaan tämän Lappian järjestämiskuntien kanssa tai jäsenkuntien kanssa kaikkien niin kuin työpajojen kanssa tehty sopimukset, että siellä voi tehdä myös. Eli ne opiskelijat, kellä on niin kuin haasteita sitten ehkä tulla oppilaitosympäristöön tai on niin kuin tarvii erityistä tukea näin, niin sitten ollaan mietitty, että pystyy siellä omassa kotikunnassa tehdä työpajassa osin ainakin näitä opintoja. Eli siellä sitten tehdään valmennussuunnitelman tavoitteet sille. Ja tässä on se ajatus, että oppivelvollisille saadaan se toisenlainen myös, miten se nyt sanoo, toisenlainen mahdollisuus kuin se, että tulee tänne kouluun fyysisesti, että jos on erityisiä haasteita, niin pystyy sitten siellä työpajoilla myös tehdä opintoja. Ja siellä on mietitty tietyt sisällöt sitten TUVA-koulutuksesta ja mitkä sopii näihin. No sitten lukiokoulutus, tämä on meille uutta, niin siinä on myös kaksi näkökulmaa, että tutustuuko sinne vai tekeekö ihan niitä kursseja, eli opintoja sieltä. Eli käy, joko valmentautuu siihen lukiokoulutukseen tai menee tutustuun, tai sitten käy kokeilemassa ihan jonkun kurssin tai kurssien tekemistä. Ja nämä on aina niin kuin näissä meidän pääpaikoissa, eli Tornio, Kemi ja Muonio. No sitten perustaidot ja arvosanojen korottaminen. Tämä on myös semmoinen meille uusi tämä niin kuin arvosanojen korottaminen. Perustaitoja ollaan vahvistettu, eli Valmassakin oli vahvana se, että voi vaikka matematiikkaa harjoittaa, kielitaitoa rakentaa sitä pohjaa tai näin. Niin nyt sitten täälläkin on se näkökulma, että joko treenaa sitä pohjaa, vaikka kieliin, matikkaan, digitaalisiin taitoihin, tai sitten pyrkii arvosaneja korottamaan. Mutta tuo arvosaneen korottaminen on tosi, tosi työläs juttu, eli sitä me ei ehkä kovin helpolla suositella, ja se neuvotellaan aina tarkkaan, koska se on valtavan kova työ, että minne alalle sitten on hakeutumassa, että onko se semmoinen hyödykäs juttu vai ei, vai keskittyykö ennemmin vaikka niihin pohjataitoihin, tai tekisikö ytoista, eli yhteisistä tutkinnonosista, vaikka sen matiikan valmiiksi tai näin, jos se on hankalaa. Eli vähän sitten mietitään vielä sitä, että mitä kannattaa tehdä. No sitten ammatillisen koulutuksen opinnot ja niihin valmentautuminen, niin erityisesti jo ollaan niitä ytoja tehty. Eli jos siellä on jollakin nuorella ollut vaikka haastetta matematiikassa ja ruotsin kielessä, niin sitten ollaan niihin ne suositeltu ottamaan. Monesti sillä nuorella on se ajatus, että ei ainakaan sitä, koska se on sitä hankalaa ja inhottavaa ja ällöttävää. Mutta sitten me ollaan kannustettu siihen, että nyt kun meillä on se viikkoperusteisuus, niin sitä matematiikkaa, kun meillä on ammatillisessa tutkinnossa 4 osaamispistettä pakollisena, niin sitä voikin tehdä vaikka 10 viikkoa tai 15 viikkoa ja saa kuitenkin suorituksen sinne TUVAan. Eli voi tehdä omaan rauhalliseen tahtiin sitä sisältöä. Ja on meillä joskus tehnyt ihan ammatillisista, niin kuin jostakin tutkinnosta ammatillisen tutkinnon osaankin, että sekin sitten on alan kanssa neuvoteltavissa. Mutta täällä sama idea, että treenaa, tutustu tai suorita. Eli mene tutustumaan tai tee pohjatreeniä. Joku maahanmuuttaja voi vaikka kielisanastoa harjoitella valmiiksi tai petrata kielitaitoa tai sitten suorittaa niitä opintoja. Ja sitten mulla on täällä kuvia vielä erilaista tekemisistä täällä lopussa, ennen kuin annan kysymykselle puheenvuoroa, niin sitä luonnossa liikkumista on paljon. Täällä on sitten koulutuskokeilusta on valokuvaa ja sitten ollaan vähän tuunattu ja noita huonekaluja ehostettu, eli käsillä tekemistä. Ja tosiaan vähän niin kuin vastapainoksi sen luokassa istumisen ja tehtävien tekemisen kanssa, koska kuitenkin se valmentavan koulutuksen idea
idea on sitten, että saadaan niin kuin kaikin puolin niin kuin sitä elämänhallintaa ja alaa selville ja mikä olisi oma juttu ja näin poispäin. Niin tehdään mahdollisimman paljon yhdessä muutakin juttua, kun sitten pelkästään jotakin matematiikkaa lasketaan. Mutta tässä oli minun esitys, niin nyt olisi sitten kysymyksille aikaa. Kiitos Susanna kattavasta ja mielenkiintoisesta esityksestä. Mukavasti välitty tuo teidän arki, varsinkin noiden kuvien välityksellä, että monenlaista, niin kuin sanoit, että teoriaakin ja matikkaa ja muuta, mutta että vastapainoksi sitten paljon tekee, käsillä tekemistä. Olisiko meidän osallistujilla kysymyksiä herännyt tästä Susanna-esityksestä? Saa ihan rohkeasti avata mikkiä tai kirjoittaa tuonne viestikenttään. Minä voisin sen verran omalta osalta, Susanna, tarkentaa. Sinä kerroitkin tuossa, että se peruskoulun päättötodistus olisi hyvä olla. Ja sanoitkin tuossa, että maahanmuuttajilla sitä ei välttämättä aina ole. Niin minä tarkennan vielä, että ymmärsinkö minä oikein, että TUVA-koulutukseen voi päästä opiskelemaan maahanmuuttajataustainen, jolla ei välttämättä ole peruskoulun päättötodistusta, mutta jolla tämä kielitaito muuten riittäisi. Eli olisi sitten tasolla A22. Kun sillä oli se, että peruskoulun päättötodistus tai vastaava. Joo. Eli jos sieltä kotimaasta on, niin periaatteessa pystytään. Mutta sitten me ollaan nyt puntaroitu paljon sitä, että jos me otetaan, niin se ei taas välttämättä tarkoita sitä, että ala vastaanotta. Eli meillä on osasta, tai itse aika monellakin alalla aika tiukka käsitys siitä, että ei oteta ilman sitä peruskoulun päättötodistusta, niin mekin ollaan nyt sitten, kun meillä on itse asiassa tänä syksynäkin ollut hakijoita, kellä ei ole ollut, niin kyllä me ollaan sitten suositeltu, että menee sinne, koska Joo. Se ei ole taas idea, että meille tulisi ja meiltä ei sitten pääsekään kuitenkaan eteenpäin. Eli pitäisi sitten tietää vähän, että mille alalle olisi ehkä menossa, mutta jos ei ole tietoa, niin sitten, ja erityisesti jos sitten siinä kielitaidossa on sitä puutetta, niin sitten erityisesti jo ohjataan kyllä. Mutta on mahdollista. Joo, hyvä. Kiitos tarkennuksesta. Sen verran vielä voin tuohon, nyt kun TUVA-koulutus muuttui ja kun on tämä oppivelvollisuus, niin aikaisemminhan meillä Valmassa, kun on tullut paikat täyteen, niin me ollaan sanottu, että ei mahu enää. Niin nyt sitten TUVAssa niin oppivelvolliset osoitetaan meille, jos ei ole muuta paikkaa, niin meillä on velvollisuus ottaa vastaan. Et se on meille myös uutta tässä TUVA-koulutuksessa. No, Anne kyselisi tältä työllisyyspalvelusta sen verran, heippa, että onko tässä niin kuin nuoret kuntoutusrahalla vai opintoetuuksilla vai mikä se on se tulo? Vähän vaihtelevasti. Sekä että on molemmilla ollut joo. Ja meillä tehdään kyllä sitten erityisen tuen päätökset sinne kuntoutusrahan, niin kuin, tai Kelaa pyytääkin sitten lisäselvitykset, niin me tehdään sitten tarvittaessa. Ja aikuisia on ollut sitten omaehtoisella rahoituksella, että ne on toiminut meidän alueella kyllä TE-palveluiden kautta hyvin. Että sitten ollaan suunniteltu, että tehdään joku ammatillinen tutkinnon osa tai ytoja. Että sehän on ollut sen omaehtoisen rahoituksen ainakin Valmassa. TUVAssahan nyt ei ole vielä kerennytkään ketään olla, mutta. Nyt ei kuulu enää ääni. Kiitoksia. Eli jos ei Susannalle ole muita kysymyksiä, niin minä kiitän järjestäjätiimin puolesta Susanna, että pääsit kertomaan ja mukavaa
syksyn jatkoa teille sinne TUVA-koulutukseen. Kiitos oikein paljon. Seuraavaksi meillä olisi sitten logistiikka-alan esittely ja logistiikka-alan koulutuksesta meille tulee kertomaan opettaja Veikko Räisänen. Ole hyvä Veikko. Räsänen Veikko. Laitatko Veikko vielä mikrofonin päälle, niin kuulemme sinua sitten. Joo, mä oon niin ujoututtaa, etten kehtaa puhua ääni. Hyvä, rohkeasti, kiitoksia. No niin. Eli logistiikkaa esittelen ja tämä on ansiokkaasti Konttisen Katariina nyt sitten tuottanut hyvää materiaalia minulle tueksi. Tosiaan pistänpä tuosta jakoa heti päälle, niin. Eli logistiikka-alaa, kuljetusalasta aika usein puhutaan tuolla enemmän, mutta logistiikka-alaan kytkeytyy vähän muutakin kuin pelkkä kuljettaminen, että täällä tutkinnon alla on sitten paljon muutakin, mutta Lappiassa nyt lähinnä kuljettajia koulutetaan tosiaan tuossa on tuommoista tunnelmakuvaa tuolta kylmästä talvesta. Viime talvena Rovaniemellä oltiin esittelemässä, niin syntyi vähän tuommoista kuvauksellista materiaalia. Mutta logistiikan perustutkinto tosiaan 3-vuotinen lähtökohtaisesti nuorisolla ja 3 vuottakin on vähän lyhkäinen aika siinä mielessä, että kun nuoret tulee 15-vuotiaana osaa jo, niin vasta näitä raskaampia ajo-oikeuksia voidaan saada se viimeisen vuoden aikana. Aikuisilla, joilla ikä ei jarruta tätä etenemistä, niin vuodesta 2 vuoteen on tyypillinen aika, missä nämä opinnot saadaan suoritettua maaliin. Meillä pääasiassa kuljetuspalvelujen osaamisalaa, eli auton kuljettajia, kuorma-auto, linja-auto, yhdistelmä, ajoneuvo, kuljettajia koulutetaan ja ihan pikkusen on tätä sisälogistiikkaa myös, eli varastopuoli on ehkä tutumpi termi sillä puolella. Tämä tuo sisälogistiikka tarkoittaa. Logistiikan alle kuuluu sitten myös tämä lentoasemapalveluja, eli kenttähenkilökunnan koulutukset, mutta niitä ei Lappialla ole ollut, että sekin kuitenkin tämän tutkinnon alle kuuluu. Tässä on vähän pienehköä tekstiä, mutta toivottavasti sieltä jotakin selvää saa. Eli tutkinnon rakenteet, meillä on pakollisia tutkinnon osia. On tämmöinen nyt uusilla aloittavilla kuin logistiikka-alan työympäristössä toimiminen, jossa nyt opetellaan niitä turvallisen työskentelyn pelisääntöjä noin lyhyesti kerrottuna. Ja sitten on tämmöinen lakimääräinen sisältö, kun kuljetusalan perustaso on ammattipätevyys, jossa opiskellaan sitä 2007 voimaan tullutta lainsäädäntöä vastaavat osaat, jotka on edellytyksenä, että maantiellä pääsee töitä tekemään. Sitten tietysti ajoneuvon luokan mukaisen kuljettamisen opettelua, eli joko tavaran kuljettamista kuorma-autolla tai yhdistelmällä tai sitten linja-autokuljetuksia, niin opiskellaan ja siihen liittyviä ajo-oikeuksia sitten hankitaan tässä koulutuksen aikana. Sitten valinnaisena ammatillisena on erilaisia suoritealakohtaisia opintoja esimerkiksi, eli voidaan erikoistua ajamaan puita metsästä, maa-aineksia, kappalettavaaraa, säiliöliikennettä. Sitten tietysti myös ajoneuvojen kunnossapitoa, teknistä oppia jonkun verran ja työkoneiden käyttöä ja huoltoa. Ja yhteiset aineet nyt tietysti sitten on hyvin pitkälle samoja kuin kaikilla muillakin tutkinnoilla, että niistä en lähde sen enempää puhumaan, että niitä on se 35 osaamispistettä ja sillä hyvä. Tosiaan varastopuolella sitten puhutaan tästä sisälogistiikasta, niin siellä on yhteinen pakollinen tutkinnon osa sama, mikä kaikilla logistiikkatutkinnoilla ja sitten nämä muut tutkinnot osat toteutuu sitten lähinnä tuolla oikeissa töissä, eli tämä on lähinnä aikuiskoulutuksena toteutuva
Eli ollaan jossakin työpaikassa, jossa sitten siinä työn ohessa opitaan näitä vastaanotto, varastointi, lähetys, pakkaus juttuja, eli tavaran käsittelyä siellä sisätiloissa, kauppaliikkeissä tai tuotantolaitoksissa. Se on tämä sisälogistiikan juttu. Sitten logistiikka-alaa, jos ihmisiä kiinnostaa, niin tärkeitä ominaisuuksia on se, että haluaa ja kykenee ja uskaltaa tehdä itsenäisesti töitä, koska tällä alalla ei olla jatkuvasti työjohdon valvonnan ja tuen alaisena, vaan joudutaan itsenäisesti tekemään päätöksiä ja toimimaan tuolla työtehtävissä, ratkaisemaan ongelmia. Ja tietysti tämä on palveluammatti, eli kuljettaminen on palvelua, eli aina palvellaan jotakin. Palvellaan joko sitä niin sanottua ravintoketjua, eli tuotantolaitoksia, tai sitten palvellaan ihan yksityisiä asiakkaita, jolle sitten tavaroita toimitetaan tai ihmisiä palveluna siirretään. Lahjakkuusmotoriikassa tuossa mainitaan, eli tärkeää on se, että on jonkinlaista kiinnostusta erilaisten laitteiden käyttämiseen, eli nämä uskaltaa tarttua laitteisiin ja käyttää niitä, niin se on aika pitkälle edellytys. Toki sitä täälläkin voi oppia, mutta sanotaan, että paljon enemmän tästä lajista saa, jos on jo vähän uskallusta etukäteen, että on päässyt koskemaan laitteisiin, tekemään remonttia ja käyttämään laitteet. Ja kielitaidosta tuossa mainitaan samalla myös, niin meillä on muutamia hyvin vaativia kokeita, eli nämä ajokortin teoriakokeet, vaarallisten aineiden ajoluvan kokeet ja sitten ammattipätevyyskokeet voidaan suorittaa vain suomen virallisilla kielillä, ja tässä on aikamoisiakin haasteita ollut niillä, joilla se suomen kieli ei ole oikein hallussa, kun ihan näillä suomea puhuvilla ja Suomesta kotoisin olevilla ihmisilläkin ei ole kaikilla oikein kokeet mennä putkeen. Niin siinä mielessä aika tärkeää on se, että ymmärtää sitä, mitä siellä koepaperissa puhutaan. Eli on paljon kokeita, joihin ei sitten tosiaan pystytä vaikuttamaan siihen sisältöön, kun ne toteutuu ainoastaan näillä suomen virallisella kielillä. Sitten tietysti liikenteessä meillä on terveysvaatimuksia, eli tämä ammattikuljettajalla täytyy olla terveydentila sellainen, että ryhmän 2 ajo-oikeus on mahdollista saada, eli näkö ja kuulo ja tämmöiset neurologiset asiat pitää olla terveydentilaa sillä tasolla, että lääkäri antaa sen ryhmän 2 ajo-oikeuden. Ja tietysti sitten meillä myös tämä aikaisempi liikennehistoria, eli ei hölmöilyjä, jos siellä on törkeitä liikennerikkomuksia takana, niin voi olla, että sitten viranomaiset ei sitä ajokorttilupaa sitten niihin raskaisiin luokkiin annakaan, eli poliisi ja lääkäri tekee niitä päätöksiä meidän puolesta. Silloin jos terveydentila tai historia tuolla liikennekäyttäytymisessä on huono. Onneksi näitä hyvin harvoin tulee, mutta se on tärkeää tiedostaa, että ei sitten turhaa haaveile, jos esimerkiksi terveys ei riitä. Sisälogistiikka on sitten tietysti semmoinen, että tämä pakettiautokuljetukset kuuluu sinne ryhmän 1 ajokorttiluokan piiriin, eli sitä voidaan sitten saada vähän pienemmilläkin terveysvaatimuksilla ja sitä kautta päästä kuitenkin ajamaan tuollaisilla helpommilla ajoneuvoilla pienempiä kuormia tuolla kauppaliikkeiden palveluhommissa ja näin poispäin. Kokonaan estää, vaikka terveysvaatimukset ei täyttyisi. Sitten tässä on taas paljon tekstiä tästä opintojen toteutuksesta, eli logistiikan työympäristö, niin kuin aikaisemmin jo mainitsin, on se, millä aloitetaan, eli yhteisiä pelisääntöjä käyttäytymisestä tuolla koneilla ja laitteilla, turvallisesta työskentelystä opiskellaan siinä, ja
tavallaan se on semmoinen läpäisyaihe, että ne turvallisen työskentelyn periaatteet menee läpi koko tämän koulutuksen ja työssä oppimisen. Ensimmäiset ajoneuvot, mihin logistiikka-alan opiskelijat pääsee, on sitten trukki ja nämä erilaiset työkoneet, pyöräkuormaajat, kurottajat ja tuommoiset, mitä meillä opetusvälineillä täällä on ja millä sitten myöskin voidaan ensimmäisenä vuonna päästä jopa työssä oppimassa opettelemaan. Että meillähän ei ole tarjota kaikille vasaraa niin kuin timpuripuolella, vaan meillä on muutamia työkoneita, millä sitten ryhmänä aina opiskellaan. Mutta tämä on se, millä aloitetaan ja kaikilla kuitenkin tullessa on jo ikää semmoinen, että traktorin ajo-oikeuden voi saada, jolla näitä työkoneita saa kuljettaa. Eli ensimmäisen vuoden opinnot on aika pitkälle ajoneuvon tekniikkaa ja työkoneen käyttämistä ja siihen liittyvää käytännön harjoittelua ja tietopuolisia opintoja. Toisena vuonna sitten alkaa tulla ikää niin, että alkaa ajo-oikeudet laajenemaan, eli siellä osaa sitten saavuttaa jo B-korttiikää ja osa pääsee jopa kuorma-auto puikkoihin sitten toisen vuoden opintojen aikana ja ajo-oikeuskoulutus kulkee tässä rinnalla siihen mukaan, kun ikä sallii. Eli 17 vanhana on logistiikka-alalla mahdollista saada jo B-ajo-oikeus eli päästä pakettiautolla ajamaan ja päästä myös oikeita töitä tekemään. Eli meillä on yksi pakettiauto, joka päivittäin jakaa kappaletta vaaraa Kemi-Tornio-alueella kuljetusliikkeen alihankkijana ja opiskelijat oppii siinä jo sitä työtä vähän pienemmällä kalustolla. Ja toisena vuonna sitten kuorma-autolla vähän vastaavia hommia ja sitten työssä oppiminen voi olla jo kuorma-auton hommissa toisena vuonna ja erittäin suositeltavaa on, että se kuorma-autohistoriaa siihen kertyy jonkun verran ennen niin kuin lähdetään raskaampiin ajoon. Kolmannen vuoden aikana on sitten osa on vielä niin nuoria, että saavuttaa ajo-oikeuden vasta kolmantena vuonna sinne raskaisiin luokkiin ja sitten kuitenkin kolmannen vuoden aikana monelle vasta annetaan tämä rekkakorttiopetus ja sitten on periaatteessa mahdollista lähteä tuonne isoja yhdistelmiäkin ajamaan. Ja hyvin tyypillistä on se, että mennään koulutussopimuksella oppimaan sinne työsopimuspaikkoihin ja sitten kun huomataan, että homma toimii, niin se muuttuu oppisopimukseksi. Ja sen takia tärkeää on, että ne yhteiset aineet suoritettaisiin ensimmäisen ja toisen vuoden aikana suunnitelusti pois, että sitten kun oppisopimus napsahtaa, niin sitten sieltä ei oikein taho enää malttaa lähteä näihin yhteisiin opintoihin. Eli tämä on yksi meillä semmoinen suuri haaste, että semmoiset kaverit, jotka on kovinkin tekeviä, niin ne kyllä pääsee äkkiä töihin, mutta tutkinto jää roikkumaan niistä yhteistä. Tosiaan, niin kuin tuossa mainitaan, niin sisälogistiikassa ollaan sitten pääasiassa koko oppiminen siellä työpaikalla, koska meillä ei semmoista varastoympäristöä ole täällä oppilaitoksessa muuta kuin näitä laitteiden peruskäyttöjä harjoitellaan, mutta varsinaisesti meillä ei ole semmoista varastoitavaa tavaraa. Sähköiset oppimisympäristöt meillä on paljon käytössä. Meillä on ajokorttikoulutuksen alla on tämmöisiä oppimisympäristöjä ja sitten oppimateriaalin toimittajien erilaisia sähköisiä oppimisympäristöjä, missä tehdään näitä opintoja. Ja osa opiskelijoista opiskelee näitä sähköisessä ympäristössä ja osa on sitten käytännön hommissa ja sitä kierrätetään, koska meillä ei ole niin kuin varaa kaikille antaa kuorma-autoa alle tai mitään laitetta. Simulaattoreita meillä on myös käytössä ja tuolla lopussa vähän näkyy kuviakin niistä sitten. Niin simulaattoreilla opetellaan. Ne on turvallisia ja ympäristöystävällisiä ja suht edullisia korjata, jos niin tulee virhekäyttöjä, niin siitä on tullut oikein hyvää kokemusta, että siellä on liikeratoja saatu laitteisiin ja näin. Jonkun verran tehdään oikeita töitä. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin tämä Vähälän kanssa tehtävä yhteistyö on meidän päivittäistä sitten myös ajetaan asiakastoimituksena muutakin tavaraa ja talon sisäisiä kuormiakin sitten. Tätä palvelua tehdään talon sisällä myös aika paljon.
tosiaan ne, missä niin kuin työssä oppimassa voidaan olla, niin ensimmäisenä vuonna aika pitkälle tuolla maansiirtoyrityksessä, isoilla maatiloilla, eli työkonehommissa voidaan olla. Terminaalihommaa on jonkun verran, tai varastointihommaa, siellä on myös kauppaliikkeen varastoja on, missä opiskelijoita on ollut töissä. Sitten kuljetusliikkeitä hän Kemin alueelta löytyy, Kemin Tornion alueelta hyvin paljon suuria kuljetusliikkeitä, jotka työllistää, ja itse asiassa tilanne on se, että meiltä kysellään enemmän kuskeja kuin meillä on tarjota, että aika hyvä on tilanne siinä mielessä, että jos halua ja kykyä on, niin täältä kyllä töihin pääsee. Kasvuhan on sitä pääasiassa, että mennään ensin tuonne pienempiin autoihin ja lähialueliikenteeseen, ja hyvin suuria työllistäjiä täällä on esimerkiksi tämä kiviainesten liikuttelu, eli malmia tuolta tai näitä rikasteita tuolta kaivoksilta ajetaan, se työllistää valtavan määrän kuljettajia, ja tietysti tällä hetkellä hetkellisesti tuo tehtaan rakentaminen on työllistänyt vähän kaikessa materiaalin kuskauksessa, mutta tuommoista pysyvämpää pitkäaikaista toimintaa on nimenomaan tuo kaivostoiminta, mikä jatkuu koko ajan. No, tässä on vähän sitten meidän kalustoa näytillä, eli meillä on suhteellisen monipuolinen ja työelämän kalustoa vastaava kalusto aika pitkälle, eli perusyhdistelmiä löytyy, niin kuin tuossa tuo Manni yläkuvassa, niin tuommoinen niin sanottu kaappiyhdistelmä, eli kovilla seinillä varustettu sivuaukeava yhdistelmä, jolla ajo-opetusta annetaan paljon ja rahtikeikkaakin sitten jonkun verran. Ja alla on sitten tämmöinen niin sanottu B-linkki, mikä nyt on tämmöistä alan slangia, tarkoittaa B-linkki sitä, että on kaksi kärryä peräkkäin, eli ensimmäinen on kiinni autossa ja toinen kärry on kiinni siellä ensimmäisen kärryn perässä. Tämähän on aika paljon käytössä oleva yhdistelmätyyppi myös, niin meillä on rikkautena myös tämmöinen kalusto täällä, mitä esimerkiksi kaikki ammattikuskitkaan ei ole vielä päässyt ajaamaan, että tuossa viime talvena olin Rovaniemellä esittelemässä tämmöisille vanhoille ammattikuskeille, mitkä oli uudestaan alalle hakeutumassa sitten yhden työvoimakoulutuksen kautta, niin se oli suuri kiinnostus, kun ne vanhat rahtarit pääsi kokeilemaan tuommoista laitetta, mitä ei silloin heidän nuoruudessa on koskaan ollut. Sitten vähän pienempää kalustoa, millä meillä työtä tehdään, tuo niin sanottu pikkumanni, kaksiakselinen koko sivuaukeavalla kontilla oleva, perälavalla oleva jakeluautotyyppinen auto, millä myöskin sitten vähän tavaroita ajetaan opetusajona. Ja sitten tämä Renault täällä on tosiaan se, mikä on pakettiautokortilla, eli henkilöautokortilla ajettava, jolla opiskelijat pääsee jo periaatteessa ykkösluokan keväällä, kun P-kortteja alkavat saamaan, niin pääsevät sitten jo tekemään hommia, oikeita töitä. No sitten edelleen meiltä löytyy vaihtokuormatila-auto, tuo ylempi kuva tuossa, eli siihen on tuommoinen korkea lava kevyen tuotteiden kuskaamiseen, kippilavaa, ja sitten on soralavaa vähän matalammilla laajoilla, ja sitten koneella vaan, millä voidaan kuljettaa sitten esimerkiksi autoja tai työkoneita ja vastaavaa, missä ei ole laitu. Sitten meillä on tämmöinen sivukippiyhdistelmä, eli yhdistelmä, joka on ensimmäisen elämänsä ollut tuolla hakelinjalla, ja siitä sitten tuli meille tämmöiseksi opetusautoksi, millä pystyy sitten yhdistelmäopetusta antamaan ja tavaraa kuskaamaan. Lastausmahdollisuus on tosiaan sivusta kyytiin trukilla tai sitten katon kautta kyytiin ja purku joko kippaamalla tai sivuaan. Monipuolista kalustoa löytyy. Puutavara-auto meillä löytyy ja vastaavalla ohjausjärjestelmällä varustettu simulaattorinosturi löytyy myös, eli näillä sitten on löytynyt monia innokkaita, jotka on ruvennut opettelemaan puuajoa tässä, ja puutavarakuskeillehan kysyntää on, koska puuta tuolta metästä koko ajan ajetaan. Niin, tässä nyt on kuvassa pieniä
käytännön harjoituksia, millä aloitellaan. Eli ensin nostellaan vaan kapuloita päällekkäin, opetellaan liikeratoja ja sitten vasta ruvetaan nostelemaan oikeita puita, kun karttuu taidot. Sitten tätä pienempää konekalustoa, niin meiltä löytyy kurottajaa, pyöräkuormaa ja trukkia, millä tosiaan eka vuosi aloittaa ne harjoituksensa, koska näihin kaikilla niin kuin iän puolesta on sitten mahdollista jo päästä 15-vuotiaana näiden puikkoon. Joo, sitten tuossa kuvaa vähän näistä meidän simulaattoreista, eli meillä on tällä hetkellä 2 simulaattoria ja on puhuttu, että ehkä näitä jopa lisätään, koska nämä on kuitenkin turvallisia oppimisympäristöjä ja suht vähän saastuttavia ja on yllättävän totuudenmukaisia laitteita, eli ihan samoja asioita voidaan näillä opetella kuin oikeillakin laitteilla, mutta kalusto lisääntyy näin avulla kovasti. Ja tässä toisesta simulaattorista kuvaa, eli näihin simulaattoreihin saadaan erilaisille ajoneuvoluokille sopivia harjoitusympäristöjä hyvin monipuolisesti ja siellä on paljon hyvinkin haastavia tehtäviä, jopa semmoisia, joista itsekin on työlästä päästä läpi, eli tasoa löytyy sitten, että sieltä ei haasteet lopu. No sitten täällä on vähän tämmöistä pikkuvideota, en tiedä kuinka tämä lähtee pyörimään, tämmöisiä temppuja, joilla nyt ei leipää saa, mutta millä on hauska vähän leikitellä. Tämä ei ole koulutuksen tavoite, mutta on tämmöistä pikkuhaastetta kikkailla vähän kolikkoa maasta tuolla trukin piikillä tai yhtä lailla sitten täällä näytetään myös kontin kippausta, eli mitenkä tuommoista sivukippiä käytetään, eli mehän pyritään myös tässä opiskelussa kuvaamaan asioita ja tuottamaan semmoista oppimateriaalia, koska kuvaaminen, sen suunnittelu ja toteuttaminen on tuommoinen opettavainen tilanne. On vaan tämmöisiä pikkuklippejä tämmöistä tempuista. Semmoinen oli hakeauton sivulle kippaus. Tässä nyt oli tämmöinen lyhyt esittely logistiikasta. Mielenkiintoinen ala, monipuolisia laitteita ja on ala, jota ei voi viedä Kiinaan, vaan se toteutetaan täällä paikallisesti. Tervetuloa vaan logistiikkaan. Kiitos. Kiitos paljon Veikko ja kiitos myöskin Katariinalle tästä diaesityksestä. Tosi mielenkiintoinen ja selkeä ja rauhallinen esitys ja ainakin uutta tietoa tuli paljon kyllä alasta ja myöskin kalustosta, että mukavasti olitte kuvilla sitten ottaneet huomioon nämä asiat. Tuliko kuulijoilla kysymyksiä tässä vaiheessa Veikolle? No, täältä voisi Jukka heittää kysymyksen logistiikka-alasta, mikä on tällä hetkellä alan vetovoima ja sitten koulutuksen läpäisy, kuinka opiskelijat läpäisee koulutuksen ja onko siellä keskeyttäneitä tai semmoisia, jotka ei
jostain syystä läpi asti pääsi? No, hakijoita meillä on runsaasti, jos vetovoimalla sitä haetaan, mutta työpaikkoja on vielä runsaammin kuin mitä tuota on hakijoita, eli tuota niin, enemmänkin varmaan alalle työllistyy se, että Kemi-Torniossa nyt on yleensä oma logistiikkakoulutus on hyvä asia, koska tämä on hyvin iso keskittymä näille kuljetusalan työpaikoille ja tuota niin, läpäisyssä niin kyllä papereita saadaan suunnilleen kaikille, että erittäin harvat kuitenkaan keskeyttää opintojaan, mutta sanotaan, että jonkun verran hakeutuu alalle semmoisia koulutuksia, joilla ei sitten kuitenkaan ole sitkeyttä tehdä tätä työtä, eli samaan toistamista koko ajan esimerkiksi, tai tuota, niin sitten näitä alan epämiellyttäviä asioita, työajat, ympäri viikon tapahtuva työntekeminen ja tuota, niin ympäri vuorokauden tapahtuva työntekeminen ei kaikille oikein sovellu. Tai sitten kotoa pois oleminen paljon, että kyllähän tällä alalla paljon haasteita on, niin se varmaan sitten jossain määrin tuota, niin tuottaa semmoisia ihmisiä, jotka sitten ei kuitenkaan alalle jää, vaikka on koulutuksen käynyt. Ja sitten jonkun verran meillä on ollut sitä, että me on niin kuin kuorma-autokortti ajatettu ihmiselle, joka ei juurikaan liikenteessä ollut, ja sitten sen jälkeen suin päin sitten rekkakorttia ajaamaan, ja ihminen on saanut kuorma-autokortin ja rekkakortin, mutta ei ole kertynyt metrejä, niin ei oikein sitten ole uskallusta välttämättä lähteä niitä oikeita töitä tekemään tuonne pimeään, liukkaalle, suurille massoille ja näin poispäin. Eli on tavallaan otettu takapakkia nyt koulutuksessa siitä, että rekkakorttia lähdetään vasta sitten ajamaan, kun sillä kuorma-autolla on vähän jotain tehty. Saataisiin niinku semmoista luontevaa kasvua aikaa. Sen takia on jäänyt jonkun verran ihmisiä rannalle, joita on koulutettu, että ne ei ole sitten kuitenkaan kyennyt siihen työhön. Kiitoksia. Saako vielä lisää tuota kysymyksiä, että mikä on naisten osuus tällä hetkellä logistiikka-alalla ja miten naiset pärjää? No minä aloitin nyt ykkösluokan kanssa ja tuota niin, elikkä näitä perusopetuksen nuoria pääasiassa sen kolmasosa on naisia. Eli ei mitään estettä ole, etteikö naisetkin pärjäisi. Elikkä tuota nykypäivänä tämä laji on hyvin vähän fyysinen ja tuota niin, että hintelä pienikokoinen nainenkin kyllä pystyy puuautoa ajamaan, kun nosturillahan ne kuormat nykyisin tehdään. Et ehkä ketjujen laittaminen on semmoinen, missä sitten on hyvä olla vähän enemmän potkua ja näin poispäin, mutta suurin osa ajotehtävistä on semmoisia, missä fyysistä voimaa ei tarvitse hirveästi. Ihan hyvin naiset pärjää. Vähemmistönähän ne toki alalla on, mutta että tosiaan kolmasosa nyt aloittaneesta ryhmästä oli naisia, että hyvä suunta. Kiitos Veikko ja kiitos myöskin kysymyksistä. Tulisiko muita kysymyksiä Veikolle tässä vaiheessa? Ja jäin itse miettimään tuota sisälogistiikan koulutusta, että sinä kerroitkin tuossa, että se on tämmöinen, niin kuin, joka painottuu nimenomaan siellä työelämässä opiskeltavaksi, niin onko siinä minkä verran opiskelijoita ja minkä verran on niin kuin, työpaikkoja, jotka ottaa esimerkiksi opiskelijoita suorittaa tämmöistä sisälogistiikan koulutusta ja onko tämä semmoinen, mikä kiinnostaa myös, koska kerroit tuossa, että ala kiinnostaa monia? Joo, no esimerkiksi nyt Kemissä, niin rautakauppa-ala on semmoinen, jossa meillä on ollut niin kuin nuorisoa, jotka on sitten tuota, niin, työllistynyt sinne, eli menneet sinne työssä oppimaan ja sitten päässeet sinne töihin sinne varastolle, eli oppineet niitä työtehtäviä lähinnä siellä varastossa ja sitten on käyty arvioimassa ja olen itsekin käynyt siellä arvioimassa osaamista ja tuota, niin
sehän on mahtava ympäristö, kun siellä tehdään sitä työtä koko ajan. Ja niihin pääsee hyvin nuorenakin jo. Ja vaikka nyt olisi esimerkiksi niin, että jostain syystä ei saisi tätä raskaan ajoneuvoluokan korttia, niin semmoinen työhän on kuitenkin mahdollista sitten ottaa. Eli sitten on, no nyt on ilmeisesti kaksi aloittamassa, mitkä on taas tuolta teollisuuden puolta, haluavat tämän sisälogistiikan tutkinnon. Eli siitähän saa tutkinnon, joka sitten antaa esimerkiksi jatko-opintokelpoisuuden, niin oikeastaan aika pitkälle sillä, että arvioidaan se heille kertynyt osaaminen siellä, että ihmiset on ollut jo varastotöissä, mutta haluaa sitä vaan tutkinnon, jolloin ei hirveästi sitä opetustakaan vaadi, vaan arvioidaan osaaminen ja paperit kouraan. Näin. Kiitoksia. Jos kuulijoilla ei tässä vaiheessa ole kysymyksiä, niin minä kiitän myöskin järjestäjätiimin puolesta Veikkoa ja Katariinaa. Ja tosiaan tästä koulutusalasafaarista löytyy sitten tallenne myöhemmin tämän saman linkin takaa. Ja koulutusalasafaarit jatkuu meille ensi viikolla, eli 6.9. on vuorossa sitten kaivosalan esittely ja sähkö- ja automaatioalan esittely. Tervetuloa silloin myös koulutusalasafaarille. Kiitoksia kaikille ja mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.